Terve! Mä en tiedä, onko tämä mun eka vai toka video, mutta meikä on siis Ninja Velho. Ja tässä videossa mietitään, että kannattaisiko ostaa, siis te saatte päättää, kannattaisiko ostaa Ninja Team Combo Windshield vai sitten tällainen Eagle Master Dragon. Siis molemmat on todella hyviä. Jos haluaa vähän vähän kalliimpaa, niin kannattaa ostaa se toinen. Ja jos haluaa tätä vähän Eagle Master Dragon vähän halvempaa, niin kannattaa ostaa tää nyt. Molemmat on aivan mahtavia settejä. Ja nytten te saatte kommenteissa päättää, että kumman mun pitäisi ostaa. Sitten joskus voin kuvata jotain videota, kun vähän rakennan sitä tai jotain tollasta. Mutta mennään katsomaan vähän näitä statseja. Tässä Eagle The Master Dragon setissä hän on Lloyd Dragon's Rising Season 2 Part 1. Toi minifiguuria Nian ja Soran. Ja sitten on aivan mahtava figuuri, eli Lordy Raz. Mulla kyllä löytyy Lordy Raz ja Sora ja Cinder. Ja Cinder. Ja tää on kaikin puolin aika hyvä. Mutta vois olla ehkä sellainen, että voisi olla pari figuuria lisää. Ja niin kuin missä ronttu? Sitä, siis se toinen mestarilohikää, mä en tiedä niin kuin pistäkää kommentteihin, pitäisikö teidän mielestä tulla ronttu toinen Master Dragon setteihin. Mutta tässä on tällaiset minifiguurit. Ja on kyllä niin kuin kaikin puolin aika hyvä. Nyt mennään katsomaan sen toisen minifiguurit. Toisen setin, se Ninja Combo Wheel Show. Sitten tsekataan Ninja Team Combo Wheel Set. Tässähän on aivan todella hyvät minifiguurit myös. Nimittäin General Wolf Warrior toi. Siis mä en mikä ton nimi oli. Mut niin kun tämä. Mä tykkään tosta kun ei oo itellä ainakaan yhtään general niin kuin johtajaa. Mulla on vaan semmonen Energy Gloveseilla oleva sellainen niinku ei. Sitten tällainen toinen, ihan perus. Sitten Sora, Tournament of Elements, sitten tuolla olkasuojuksella vielä Nia, Tournament of Swords. Miten sanotaan? Anyway, mitä mä sekoilen. Kuitenkin tässä on Lloyd, Cole, Nia ja Sora. Niin aika mahtavat. Mennään katsoa vielä muutama juttu. Lloydilla tosiaan tällainen show, tai tällainen niinku super tai iso, siis tää keskiosa tästä setistä. Lloydilla on, ne voi siis irrottaa ne osat. Ja sitten mennään katsomaan tuon toisen. Tällä Nialla ja Coleilla on sitten tällaiset mopot. Tuosta vähän tuollaista maadesignia ja Tossa on enemmän tällaista vesidesignia ja tossa maadesignia ja pieniä eroja, mutta molemmilla mopot, eli aika hyvä. Sitten mennään katsomaan myös tän Soran. Niin mitä Lego on tehnyt Soralle? Kuitenkin voitti tän Tournament of Swords. Ja siis, sori mä spoilasin, mutta jos ette vielä katsoa, varmaan suurin osa on. Mutta miksi tuolla on noin pieni lennokki? Se on ehkä pieni miinus, että Soralla on noin pieni, mutta tollaset pikku jutut ampumisjutut. Mutta anyway, tää setti on kyllä niin kuin kaikin puolin 4,5/4. Eli te saatte päättää mun mielestä. Sitten mennään katsomaan vähän Eaglesin statseja. Tällainen on Eaglesin, eli unikäärmeen design on aivan mahtava. Aivan niin kuin mahtava. Ja siis miten nämä siivetkin on tehty tolleen hienoiksi. Ja
Tämähän on kaikin puolin myös about siinä 4 ja 4,5 paikkeilla. Niin kuin aivan mahtava setti. Suosittelen niin kuin todella paljon tätä settiä, jos on vähän tylsää, niin tekee vaikka jotain kotitöitä ja ansaitsee vähän mikä se on, rahaa. Ja sitten niin kuin tällainen aika kiva. Esim. Kattokaa tätä Neon ja Lloydin designia ja Showrun. Mulla ei ole mitään näistä minifiguista. Mä en oikeesti. Ei oo. Paitsi Sora mulla on. Mutta siis se toinen Sora, Tournament of Sora, jolla ei ole huppua. Niin tää on kaikin puolin niin kuin todella hyvä setti. Ja nyt te kommenteissa voitte ehdottaa, että kumpi mun pitäisi hommata. En ole hommaamassa vielä, mutta jossain kohtaa. Niin kumpi. Ja tosin tää Eagle-setti maksaa tällä hetkellä ton verran ja toi Ninja Teams-setti, mikä onkaan, niin se maksaa tällä hetkellä niin kuin verkkokaupassa aika hyvät hinnat ainakaan niin kuin verrattuna Lego, niin ton verran. Niin, eli kiitos kun katsoit tämän videon. En tiedä oliko hyvä, mutta jos haluat jotain ehdotuksia, niin kysykää vaan, niin meikä kyllä toteuttaa niitä, jos niistä tulee. Se olisi moro!